Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa mukaan mun, tai no huomenta päivää, kello on 10:10. Tervetuloa mukaan mun keskiviikkoon. Me tehdään tässä Rasmuksen kanssa lähtöä pihalle. Rasse on edelleen siis kotona toipilaana tosta operatsuunistaan. Häh? Tuun, mä otan paijan vaan. Ja me mennään pihalle touhuun jotain. Tässä aamun oon laittanut kodaria kuntoon. Vessan siivosin, sänky petattu, keittiö siivottu. Vitsi, mä katsoin, että taloista tuo pitäisi aika kovasti tehdä vähän rikkaruohojen kitkemistä. Täällä kasvaa paljon rikkaruohoja. Ehkä sitä voisi tänään yrittää tehdä. Nyt olisi kuulkaa to-do-listalla uima-allas. Vex. Meidän pitäisi yrittää Rassa saattaa vesi pois täältä altaasta. Toivottavasti nämä kumpparit pitää vettä. No mä tyhjennän tämän veen täältä pois. Joo. Tuu vaan. Voiko he tulla kestää? Joo, pitäisi kestää toivottavasti. Kohtahan se selviää. Kestää, no niin. Tuu painaan tuosta reunasta. Me saa vaikka tuohon reunaan seisoo tähän, että se vesi pääsee pois tuolta altaasta. Tukkakea vaan, miten sattuu. Olipa homma, voin kertoa, olipa homma. Mattotelineen päälle nostin tuo uima-altaa. Olipa homma. No, mutta se on pestynyt sisäpuolelta ja ulkopuolelta. Ja sitten mä vein tuon meidän porealtaan tonne ja senkin pesin. Heijälmä. Tää on kans pestynyt ulkopuolta ja sisäpuolta. Tää nyt vähän tässä niinku odottaa, että katsotaan, jos se nyt laitettais vielä tuohon. Mä en oo ihan varma. Tuumataan hetki. Mutta joo, taas yksi asia eteenpäin. Ja viime klipistä ollaan menty monta tuntia eteenpäin. Tässä välissä ollaan syöty lounas. Rasse kävi paikkareilla. Mä kävin editoimassa tämän päivän videon loppu ja laitoin sen YouTubeen. Sit pötköttelin sängyssä, katoin kellarin kunkkua ja selasin TikTokia vähän aikaa. Juotu kahvit, syöty vähän leipää. Rassen kanssa pötkötelty meidän sängyssä hetki. Ja nyt Rasse painaa tuolla mönkkärillä pihalla ja mä sanoin, että mä voisin lähteä vähän kanssa jotakin puuhastelee. Hieno ilma. Voisi olla vielä vähän pientäkin märkä.
taas kodarin pää siivottu. Tuossa on niinku Alman koukku, siinä on Alma valjaat ja sitten Flexi ja pari pyyhettä, niin saa heti tässä pyyhkeä ennen kuin menee sisälle. Vähän pyyhkeä kuivumassa, mutta nämä on taas tyhjennetty. Ja nyt mennään hei hakemaan varastosta tähän, niin tommonen ajastin näille valoille. Kun mä en halua, että nää nyt palaa ihan ympäri vuorokauden, kun ei ne näy mihinkään, niin mennään katsomaan löytäänkin. Kun mä en ole nyt ihan varma, että näinkö mä sisällä semmosen, mitä mä tarviin, vai missähän mä oon nähnyt semmosen. Katsotaanpa, olisiko se ollut täällä kodarin kaapissa. Mähän nää just siivosit, muahan kyllä pitäisi periaatteessa tietää. No ei, niin mä ajattelinkin. Mihinkään semmonen, mä justiin näin semmosen. Älä anna periksi, kyllä se sieltä löytyy. Tätä hain. Laitetaan tähän. Hetkinen, miten tää nyt toimii? Miten tää nyt toimii? Oliko se niin, että kun se on ylhäällä vai alhaalla, niin se tää googlettaa. Se löytyy äkkiä. Eli se kohta, mikä on alhaalla, niin silloin se on niinkö päällä. Katsotaan, menikö oikein. Illalla siinä 7 aikaa suurin piirtein pitäisi syttyä nämä valot. Välihuili Rasmuksen kanssa ja takas pihalle. Muutama kuivan puun tuolta sisältä. Varo pois se. Ojaan me pois jo makkaraa sinne. No kun meille ei oo makkaraa, mutta koitetaan laittaa yhdet tulet nyt tänne. Että saa vielä vähän. Onko mä suun? Kolan tulen sinne. Se olisi kyllä tosi kiva. Hei, olisi kiva, jos vähän karkkia sinne ja sitten kun ne saa semmoinen, niin sitten otetaan sieltä vasta niitä karkkeja. Ihana, kun Rassakin on ihan yhtä innostunut tästä tuleesta. Se keksi jo vaikka mitä kaikkea me voitaisiin tässä tuleen äärellä tehdä. Ja nyt se lähti tuonne hiekkalaatikolle tekemään mulle ruokaa. Katsotaan, minkälaista pöperöä mä saan. Ai että. Mä oon istunut tässä vaikka kuin pitkä. Täydellistä. Ihana aurinko lämmittää ja semmonen palaavan puun tuoksu ja ääni. Ihan. Tuolla takana olisi vielä semmonen vesinäkymä. Meidän vesinäkymä on tässä. Tuon toi metsäkin ihan kivaa. Katosta. Joo, hyvä se lähti. Noin. Nyt sitten
Lasketaan toi alas, sitten painat tosta. Nyt 16 astetta näyttää. Sitten saat painaa tosta ja tosta. Ei, eka tästä. Joo. Ja sit siitä toisesta. Ei siitä. Tosta. Noin. Hyvä. Kato, siellä on heti joku ettiäin. Tässä semmoinen asia, minkä tekemistä mä oon miettinyt valehtelematta varmaan puoli kesää. Aina kun mä oon mennyt tosta, niin mä olin silleen, että ai vitsi, tämäkin pitäisi tehdä. Ja nää lähti itse asiassa loppujen lopuksi todella nätisti vaan käsillä nykkimällä noi heinät tuossa. Ne oli ihan kevyesti tuossa kasvanut tuohon väliin. Ei mennyt kauan, eli aivan turhaa taas niin kuin tätäkin venyttänyt ja vanuuttanut. Mutta nyt se on tehty, tämä osuus. Vielä mulla on tuosta portaiden eestä, mutta otetaan se sitten toisena päivänä. Pitää jättää tekemistä toisellekin päivään, mutta vitsi miten tuli siistin näköinen tästäkin. Ai ihanaa. Siis tänään oli jotenkin tosi kiva päivä. Ihana ilma. Sitten ollaan oltu tosi paljon pihalla ja puuhasteltu ja saatu kaikkea hyödyllistä aikaiseksi. Tämmöisiä lisää. Kiitos. Ja kerrankin mä muistan hoitaa jonkun asian loppuun asti, enkä jätä vaan roikkumaan, koska mä mietin, kun mä pistin ton muovin tohon kuivuun, että katsotaan vaan, niin se on viikon tossa. Tiedättekö, sataa vettä, niin se kastuu ja sit se pitää taas kuivaa, mutta ei, yllätin itseni ja nyt tossa alkuillasta nostin sen pois tuosta ja vein tonne etupihalle ja me Petrin kanssa sitten illalla se taiteltiin. Nättiin kasaan ja laitettiin varastoon, tai itse asiassa mä en ole varmaksi, onko se autokatoksessa odottamassa sitä, että varastoon tehdään jollekin hyllylle tilaa, mutta anyways, hyvällä mallilla. Kiia sillä välin, kun me oltiin Rassen kanssa tuolla pihalla, niin oli leiponut taas aivan tajuttoman herkullisia keksejä. Kiitos Kiia, voi että ne oli hyviä. Mulla ei valitettavasti ole reseptiä näihin, ne oli kuulemma vähän semmoinen joku omaa päästä keksitty, mutta aivan tautiseen hyviä. Muistaako joku aika sitten näytin, kun mun tietokoneen, ton kannettavan tietokoneen akku oli turvonnut ihan muodottomaksi. No, sit mulla meni niin tunteisiin se, että mä niinku jätin sen asian niinku muhimaan, kunnes nyt viime viikolla sain otettua itseäni niskasta kiinni ja tein tuosta akusta reklamaation. Ja mä sain takuuseen uuden akun ja se odottaa nyt postissa. Mä menen nyt hakemaan sen akun ja toivotaan parasta, että toi mun tietokone edelleen toimii. Nimittäin se näytti vähän pahalta se näppäimistöpuoli myös, mutta mä ajattelin, että mä nyt kokeilen, että toimiiko se tuolla. Apua nyt loppua akku tästä kamerasta. Toimiiko se tuolla uudella akulla? Jos ei, niin... Akku haettu. Siinä on uusi akku. Tuossa on tietokone. Tuolla on ruuvit. Toivottavasti kaikki tuli talteen. Ei muuta kuin mä pistän uuden akun sisälle ja sitten kokeillaan, että meneekö tää päälle. Mua ihan suoraan sanottuna vähän jännittää, kun tää oli tää tietokoneen sisäpuolikin vähän turvonnut ton akun turpoamisen johosta, että toimiiko tämä tietokone enää, mutta katsotaan. Mä laitan tänne nyt tämän uuden akun. Halleluja, kaikki ruuvitkin oli tallella. Nyt viimeinen ruuvi takakanteen kiinni ja moment of truth. Tuosta ei ainakaan tapahtunut yhtään mitään. Sitten virtajohto kiinni. Hei vitsi, ainakin sytty valo. Voisiko olla, että siinä oli niinku akku tyhjä. Tai kun mä oon taas sen nyt vähän aikaa olla kiinni. Ja hetkeä myöhemmin. Yes, yes.
Katsotaanpa, tuleeko tähän mitään. Tähän pitäisi nimittäin syttyä NS toinen näyttö. Yes. Se toimii. Mikä helpotus. Mun tietokone toimii. Se posahtanut akku ei rikkonut. Mua pelotti, että tää ei enää toimi tää pikkunäyttö tossa, mut se toimii. Jei. Voi mikä helpotus tuo tietokoneen toimiminen nyt oli. Yes. Sitten kävin vielä illalla, ennen kuin menin nukkumaan, niin tarkastamassa, että miltä ulkona näyttää. Ja näyttää aivan siis niin kivan ja tunnelmallisen näköistä. Ai että. Tänään, siis tää päivä oli jotenkin tosi kiva. Varmaan jotain tekemistä tuolla ulkona olemisella ja sitten se, että kun sai asioita aikaiseksi ja edistettyä. Ja musta tuntuu, että viimeiset niin kuin siitä Rassen operationista lähtien, niin ollut vähän itsellä vähän semmoinen niin kuin tööt olo, mutta ehkäpä se tästä, ja mä luulen, että ensi viikolla toivottavasti me päästään ihan normaaliin arkeen, niin kyllä se siitä taas sitten. Mut voi, että mä en malta odottaa, että pääsee tänne kylpeen. Viikonloppuna Kokkolassa vietetään venetsialaisia, niin sit laitetaan vähän ulkotulia ja kylvetään ja syyää hyviä. Että ihanaa. Hei, kiitos todella paljon, kun katsoit tämän vlogin ja olit mukana mun päivässä. Me nähdään huomenna. Moikka!